silloin kun korona iski, niin silloinhan meillä on tietenkin niin kuin kaikilla muillakin niin se opetus siirtyi alta aikayksikön verkkoon, joka on tietenkin tämmöisillä käsityöaloilla oli uusi asia. Ja varsinkin tanssissa ja kehollisuudessa, koska keho on kolmiulotteinen, keho on 360, ja siihen tuommoinen flat screen ajattelu tai se, että tehdään niin kuin Zoomin tai Teamsin tai jonkun tämmöisen niin kuin välityksellä sitä asiaa, niin se ei ihan riitä. Nyt tämmöistä niin kuin nelikamerajärjestelmää, nyt mulla on vain kolme kameraa, mutta on ollut myös nelikamerajärjestelmä, niin ja mä oon tehnyt sillä niin kun striimejä ja sitten opetusmateriaalia, niin se on tämmöisiä avoimia materiaaleja. Ja mulla on ajatuksena siinä se, että jos ne on aina kaikkien saatavilla, niin ehkä oppilaatkin tulee hieman valmiimpina sitten tunnille. Sitten varmasti opettaminen on myös vaikeaa, kun tosi paljon niin kun palautteenanto ja tämmöinen on niin fyysistä tai silleen, että tullaan koskettamaan ja auttamaan, niin sitten kun on siellä kameran takana, niin ei välttämättä näe niin hyvin ja sitten ei pysty antamaan sitä niin kun fyysistä tukea, niin sitten se taas vaikuttaa siihen opettamiseen ja oppimiseen. Pitää huolehtia, että ääni toimii, kuvat toimii, väritasapainot, valkotasapainot, äänen tasapainot. Onkohan netti päällä? Miten sä tulit kokenut? Miten Zoomi toimii tai on toiminut? Toki siinä tuommoisessa metri kertaa metri tekemisessä on se hyöty, että se liike kondensoituu lähelle sun omaa sisintä ja keskustaa. Että ehkä siitä ehkä jostain asioista tulee vähän henkilökohtaisempia. Se on niin kuin se hyvä puoli, mikä tässä on tullut, että se on niin kuin jollain tavalla ehkä siinä mielessä nostaa sitä tanssin opetuksen tasoa, kun se asia joudutaan sanallistamaan ja se sillä tavalla niin kuin ehkä siinä mielessä kehollistuu asia paremmin tai se keho ymmärtää sen asian paremmin.